Täällä on nyt 2 kaverin kanssa täällä minä ja tänään kuvataan Clash of Clans video. Ja minusta ei tarvii huolehtia, koska te tunnette jo mut. Mä oon ollut monessa videossa mukana. Ja tämä jätkä sponsoraa minun kanavaa. Sillekin on varmaan tulossa kohta oma kanava. Jop. Mut joo, nyt alkaa tää Clash of Clans. Miksi mä sanon Jop, kun en ole ite Jop? En tiedä, koska minä olen J-O-A-A-N-I-Y. Älkää välittäkö tosta. Joanni. Sen nimi on Toi on vähän pelleilee. Niin, mutta YouTube olitkos? Jotkut, jos ette kuule jotakin, niin ei mitään haittaa. Nyt tulee yksi vitsi. Hei, YouTube. Olitko vielä nukkumassa? Tuohon voitte laittaa kommenttia, että olitteko vai ettekö. Mutta no joo, huono vitsi. surkea vitsi, kaikki on hereillä tähän aikaan. Niin, voitte laittaa kommenttia. No ei nyt tarvii niitä musiikkia pistää tähän. Joo, mutta ennen kuin tää menee pälätykseksi, niin vois täältä vähän... Friend Battle? Okay. Pistä musiikki. Kimalainen! Oota, mä tuun pläsäriin. Mun tounhalli on siis nyt tulossa level 5. 6H. Se kestää 6 minuuttia. Ei 6 minuuttia, kun 6 tuntia. Käyn täällä. Mä siis tässä tanssin samalla vähän. Okei, no niin nyt loppuu tanssiminen. Oota! Mun känny ei lataa. Pitäisikö pistää tämä? Eikö joo? Uppaamaan 5 levelille tämä. Sitten seuraavaksi tämä. Aika huono kuvata. Hei. Aika huono kuvata ulkona, kun täällä Sori, ei hei. ole ääniä. Sori. Tuossa meni joku... Sori hei, kun tää menee nyt vähän huonoksi tää video, mutta... Mä itsekin tuli. Otetaan nyt tästä Friend Battle. Pistä Joko? sä. Mä pistän musiikkia. Hei, mä oon täällä mun laivassa. 10 minuuttia, että mä saan arvaa mitkä. En mä tiedä. Arvaa. On Goblinit. kiva. Ja siis kun tossa tuli toi olitko vielä nukkumassa vitsi, niin se otettiin siis Zedgestä. En halua mainostaa, mutta Zedgestä voi kuunnella hyvää musiikkia. Mä pistin Tai oman no en tiedä challengein. hyvää musiikkia. Mä Okay. pistin oman challengein, niin tutellaan. Ei mulle tuu. Challenge. Pistää. Start. No niin, mä painan start. Mut pistä itse. Kun minulla ei näy. Start. Jaani. Ois kiva, että sä lataisit se oikein. Ei kun mulla ei toinen netti, voit sä jakaa mulle nettiä? Ok. Hei, ottakaa hetki. Jaani, no. Sinä Joani siellä YouTuben. Onks tää vielä YouTubessa? On. Hyvä. Sori oli kyselyt, koska... Mä pistän nyt. No niin, mitä? No niin, älkää välittäkö tosta mun nimestä. Mä pistän challengein. No, ei sulla oo sitä. No, mä lopetan tätä challengein. Mä käyn kattoo chatin kautta. Mulla ei oo vieläkään hyvää nettiä. No, ihme kun tää ei jaa tätä nettiä niin hyvin. Ei mullakaan. Ei Jere, eikö sun pitänyt mennä kotiin? Eikö niin? Mut mä oon yhä tässä... Mäkin tuun. Vai tuuks mäkin nyt teille? Et sä sun... Oikeastaan tää video taitaa olla tässä. Tykätkö? Niin, ei kerätä tehdä tässä mitään. Ja niin. Niin no, tää video taitaa loppua tähän. Muistakaa tykätä videosta ja kommentoikaa siihen vitsijuttu, että olitteko te nukkumassa vai ette. Ja kommentoikaa muuten ja tilatkaa kanava ja se olisi taas moi. Moi. Oho. Nyt se meni vähän failiksi.